Eli tässä tutkimuksessa meillä oli tarkoituksena kartoittaa ja vertailla näitä kahta eri puutiaislajia, eli taikapunkkeja ja tavallista puutiaista. Ja aineistona oli tämä punkkipankin koko aineisto. Niistä ei ihan kaikkia vielä katsottu, mutta tosi iso osa, tuhansia ja tuhansia puutiaisia. Ja jaettiin sitten se alue sillä tavalla, tämä Suomi kolmeen alueeseen, Pohjois-Suomeen, Keski-Suomeen ja Etelä-Suomeen, joista Pohjois-Suomessa on pelkästään taikapunkkia, keskellä on kumpaakin ja eteläisimmässä osassa on sitten pelkästään tavallista puutiaista. Ja kokonaisuutena niin noin joka kolmas punkki, kumpi tahansa lajista olikin, niin kanto jotain patogeenia ja muutama prosentti sitten kanto useampaa kuin yhtä. Ja oli niin, että niillä alueilla, missä oli vaan joko taikapunkkia tai tavallista punkkia, puutiaista, niin niillä alueilla oli eniten patogeeneja näissä punkeissa. Ja ei me siinä sitten sen syvemmälle pystytty menemään yhdessä tutkimuksessa, että tutkimukset jatkuu niiden patogeenien osalta, mutta aika paljon löydettiin erilaisia uusia patogeeneja, mitä ei ole löydetty vielä Suomessa tähän mennessä. Et joitakin on saaristosta löydetty, mutta Manner-Suomesta aika paljon löydettiin uusia. Et erilaisia naudalle tauteja aiheuttavia ja myös ihmiselle.